Voi saatanan. Se on tää auto nyt kiinni tässä. Oottelen just hinnausapua. Pojat on vissiin jo tuolla tuloillaan. Tää on ihan just varmaan tässä kun kuuluu ääniä vähän tuolta. Perkele. Tässä on kato tämmönen kiva sohojopaikka. Tuolta tuleskeli ja oli justiin nousemassa tästä. Niin eiköhän jäänyt siihen kiinni, perkele. Eikä mihinkään. Taisi ottaa mahasta asti sitten. Tää sitten se vaan joo se tuo perä jäi tuo. Soho jo paskaa. Perä alla päskää, saatana. Vittu just tähän. Tähän tätä vittu. Vittu. Hyvä kamera. Mä yhtään mitään. Oi vittu joo. Uskon ne jo. Sieltä ääniä kuuluu. Johoo, sieltä ne tulee satana. Pojat perkele. Saa sierra pois. Vittu. On tämä helvetti. Ois vaikka liinat täältä kuntista, niin perkele. Joo.